Tervehdys, minä olen Aki Linnanahde. Tervetuloa uuden videoni pariin. Tämä video on kuvattu yhteistyössä Omronin ja Aivoliiton korvaamattoman kovalevyn kanssa. Tällä videolla jännitetään, pääseekö huuhkajat kisoihin. Ja se... Suomi on jalkapallon EM-kisoissa. Joo, tässä on muutama tunti vielä ton matsin alkuun. Ikävä uutinen oli tällä viikolla Joel Pohjanpalon loukkaantuminen. Just kun se oli päässyt kuntoon, niin sit harjoituksissa. Vielä kaiken lisäksi harjoituksissa toi loukkaantuminen, jonka takia Pohjanpaloa ei tänään Töölössä pelissä nähdä. Ylipäätään tällä viikolla on ollut ilo seurata jotenkin sitä tervettä hyvää itseluottamusta, mikä tossa meidän huuhkajajoukkueessa on ollut. Pukki sanoi jo maanantaina, että me kaadetaan Liechtenstein. Siinä ei ollut mitään uhoa. Se oli sellaista tervettä itseluottamusta, uskoa omaan joukkueeseen, omaan tekemiseen. Tota on ollut hieno nähdä. Mutta miten se sitten siellä pelikentällä näyttäytyy? Tällä videolla mä kuvaan, kun mä katon tota peliä, reagoin tilanteisiin, ja sit mä kelasin, että mä mittaan samalla siinä myöskin verenpaineeni. Aika useinhan kansankielellä kuulee, että verenpainetta nostaa tyylin joku sellainen asia, kun hermostuu tai jotenkin niinku tunteet nousee pintaan. Ja voin vannoa, tänään illassa on todellakin tunnetta. Mut ihan vakavasti, korkea verenpaine on tärkein hoidettavissa oleva riskitekijä, joka altistaa aivoinfarktille ja aivoverenvuodoille. Ja sit tietysti pitää myös seurata sitä omaa verenpainetta. En tiedä muistatko, mutta tuossa aiemmin syksyllä, taisi olla pari kuukautta sitten, mä lupasin skarpata omia elämäntapojani, ja näin mä oon toiminut, joten nyt on aika testata jo ennen peliä, että saadaan testitulos tai vertailutulos tuohon pelin aikaiseen verenpaineeseen, niin kokeillaan nopeasti tässä kohtaa iltapäivää, mikä mun verenpaine on juuri nyt. Tuossa syyskuun mittauksessa mun lukemat oli 139/87, eli se on hyvä, erinomainen. Verenpaine olisi 135/85, joten katsotaan mikä on tulos nyt sitten. En mä nyt ihan turhaan näköjään skarpannut siis. Mitä mä oon käytännössä tehnyt, niin lisännyt vähän liikuntaa. Kyllä mä oon liikkunut aktiivisesti, mutta lisännyt pikkasen lisää. Ja sitten ravinto. Elikkä kaikki turha suola pois. Sipsit veks. En lisää ruokaan suolaa. Nämä on ne kaksi yksinkertaista toimenpidettä, mitä mä oon tehnyt. Ja jos ihannearvo on 135/85, tai sanotaan, että se voi olla alempikin, niin tää meikäläisen tuloshan oli erinomainen. Tulipa hyvä fiilis. Oikeastaan se, mitä mä oon eniten miettinyt, on stressi, koska se on myös yksi tekijä, joka nostaa verenpainetta. Ja sitä on pikkasen vaikea tässä mun duunissa välttää. En mä koe olevani missään jatkuvassa stressitilassa, mutta on tää välillä aika hektistä, niin sitä on pikkasen vaikea sitä omaa stressitasoaan hahmottaa. Ja sen takia vielä, hei, kun kohta lähdetään katsoa tuota matsia, niin on kiva nähdä, miten se vaikuttaa korkeaseen verenpaineeseen. Mutta näiden mainittujen asioiden lisäksi tupakointi, ylipaino esimerkiksi on sellaisia juttuja, mitkä vaikuttaa tohon korkeaseen verenpaineeseen. Ja kun se korkea verenpaine on siitä katala, että se ei oireile oikeastaan mitenkään. Mittaaminen kannattaa aloittaa jo alle 30-vuotiaana. Ihan hyvin voi parinkympin jälkeen aloittaa, mutta viimeistään 30-vuotiaana, kun se alkaa itsestäänkin vähän nousta, niin silloin viimeistään pitäisi säännöllisesti aktiivisesti alkaa seurata omaa verenpainetta. Tämä oli mulla nyt itse asiassa tämän syksyn 3. kerta, kun mä mittasin. Oi vitsi, mitä hyvä fiilis tuli. Verenpaineet kohillaan ainakin vielä. Katsotaan, mitä matsin katselussa tapahtuu. Nyt mä käyn vähän ostaa eväitä tohon kisakatsomoon. Ja sitten aletaan seurata huuhkajat Liechtenstein peliä. Mä luulen, että nyt on kyllä sellainen tilanne, että perjantai-ilta huuhkajilla historiallinen peli. Verenpaineetkin oli hyvät. Pikkasen voi herkkuu ottaa. Ehkä ne sipsit kuitenkin jätän vekeen. Ehkä mä tällä kertaa jätän nää bissetkin väliin. Näissä on mun mielestä vähiten suolaa. Sano sen, että mun pointti ei todellakaan ole mikään fitness-tähti. Itse asiassa mun suorastuna välillä vähän ärsyttää ne somepuoskarit, jotka kaiken maailman laihdutusohjeet somessa jakaa. Niin kuin te nyt näette, mä oon ihan tavallinen äijä. Ei tän videon pointti ole se, että
syökää porkkanaa. Mut aika pienillä valinnoilla voi tosiaan terveyteen vaikuttaa ja silläkin on merkitystä verenpaineeseen. Mut nyt alkaa olla kiire, koska huuhkajien matsi alkaa ja tosiaan reaktioita tulossa. Mikä tunnelma on Stadikal. Maamelaulut on just laulettu. Puhutaan Suomen jalkapallohistorian suurimmasta matsista. Jos mä nyt oikein muistan, nämä on 33. karsinnat arvokisoihin. Ja tänään se tapahtuu. Suomen jokainen pelaaja on parempi. Okei, siellä tuli nyt pieni vaihdos kärkeen, mutta en ole ollenkaan huolissani. Jasse Tuominen klaaraa varmasti hienosti. Meillä on paremmat pelaajat. Tekonurmi on meidän puolella. Oikeastaan ainoa, mikä jännittää, on omat tunnetilat tän illan aikana. Mutta katsotaan, mitä ilta tuo tullessa. Hyvin pyörii Suomen peli koko ajan tuolla. Todella hyvä pallohallinta. Yksi maali tullut ja se oli paitsi, se oli kyllä selkeä paitsi, ei siitä mitään, mutta siis todella kylmäpäistä peliä. Suomi on erittäin hyvin hereillä, ei ole ylimielinen, mutta on itse varma. Tässä tuoksuu maali ilmas. Ja se Jasse Tuominen, 20 minuuttia pelattu. Ihan super tärkeet saada tämä avaus. Hetkille tää maali. Täydellistä Suomen hallintaa. Pukki todella hyvin pitää tosta 16 boksis palloa. Ja sieltä tulee he Jasse Tuominen yhtäkkiä Ensenin tilalle avaukseen. Ja katsotaan vielä toi hidastus. Olipa kova. Tää on niin hienon näköistä kattoa. Mutta tärkeet, että tuli tää maali. Okei, 25 minsaa pelattu. Mitä taas verenpaine tässä kohtaa peliin? 144-71. Tämähän on merkittävästi korkeampi. Se teki sellainen fiiliskin, että vaikka aika rauhallisin mielin tätä peliä katsoo, niin kyllä vaan jotenkin vähän niin kuin hengästynyt koko ajan, kun on niin fiiliksissä. Jotenkin kyllä se näköjään vaikuttaa. Eli vielä muistutus oikeasti, kun verenpaineen mittaa. Näitä mittareita siis saa ihan lähimarketista. Ei ole edes mitään älyttömän kalliita. Kun verenpainetta mittaa, niin olennaista on se, että siitä täytyy muistaakseni olla 10 minuuttia rauhassa. Mä nyt en ole hirveän rauhassa tässä ollut, kun mä oon koko ajan siikannut peliä, sykkeet korkealle ja muuta. Mutta tää ei tietenkään ole oikea verenpaine. Mutta tulipa nyt todennettua sekin, kun aina sanotaan, että joku tilanne pelikentällä nostaa verenpainetta. Kyllä se näköjään nostaa. Eka jakso pelattu 1-0 Suomelle. En tiedä, miten sä oot nähnyt peli. Pistä kommentteihin, miten oot peli katsellut, millä silmin, mitä mieltä Suomen esityksestä. Mutta ei oikeastaan lisättävää mihinkään. Vakuuttavaa. Minuuttia Suomella pilkku tästä maali. Suomi 2-0 johtoo. Sit mä sanoin, että tää peli on taputeltu. Teemu Pukki pallon takana. Ja siitä lähtee. Yes! Yes! 2-0. Kyllä tää on tässä tää peli. Siellä on nyt 90 peliminuuttia täynnä. 3 minuuttia lisäaikaa. Tulee ajatusvirtaa. Suomi on siis historiallisesti edennyt jalkapallon arvokisoihin. Sen teki tää huuhkajajoukkue. Josta oikeastaan on epäreilua, pannaan vähän hiljemmalle tota, ja mahdotonta nostaa esiin ketään yksittäistä nimeä. Totta kai Teemu Pukki ja Lukas Radetski on ton joukkueen suurimmat tähdet. Mut sit jos lähdetään niinku miettimään keskuspuolustus, miten betonia se on ollut. Se on se, mitä Suomi on tehnyt. Se on lähtenyt pistämään ton puolustuspelaamisen kuntoon. Ja meidän siis toi koko tekeminen, maalivahti, keskuspuolustus, on ehdoton avain tässä menestyksessä. Mut siellä on siis Robin Loodia, Glenn Kamaraa, Pyry Soiria, koko jengi, huikee duuni. Ja Markku Rive Kanerva, me ollaan puhuttu Kurt Lindströmistä, poppamiehestä, joka teki lätkäs jotain ihmeellistä, ei mitään pois siitä. Mutta ehkä tässä on nyt sitten se uuden ajan Kurt Lindström, eli Rive Kanerva, joka siis valmistaa ton joukkueen miettien jokaisen yksityiskohdan. Mä kuuntelin
Joel Pohjanpalo haastattelu. Se oli Lindgren ja Sihvosen vieraana. Ja siinä Pohjanpalo sanoi, että pelaajia välillä vähän ärsyttääkin se, että miten yksityiskohtaisesti pilkun tarkasti jotain videoklippejä katsotaan. Mutta rive on rive. Se on opettaja koulutukseltaan. Se tekee valtavan määrän duunia ja ennen kaikkea, kun se tuntee noi pelaajat pitkältä ajalta, se on pystynyt luomaan uskomattoman ilmapiirin. Ja oikeastaan, kun vielä lähdetään taaksepäin, niin näitä pohjia on ollut tekemässä niin moni, niin valtavan moni. Mä oon itse vuodesta 87 seurannut Suomen A-maajoukkuetta. Silloin oli Jallu Rantaset ja Ari Elmit ja kumppanit siellä. Sen jälkeen tuli Litti, tuli Sami Hyypiä, Riihilahti, Kolkka, Tainio, Kultainen sukupolvi, Antti Niemi. Muutamia mainitakseni. Arto Tolsa. Niin älytön määrä hienoja futis-ihmisiä. Niin älytön määrä futis-duunia. Juniorivalmentajat, joka ikinen. Nyt se rive näyttää yleisölle, että lähtekää messiin, mutta siis juniorivalmentajat ympäri Suomen, huoltajat, niin pyyteetöntä duuni. Ja mä myönnän, että kyllä mulla on ollut monta kertaa usko koetuksella, mutta nyt tää on tässä. Suomi on jalkapallon EM-kisoissa. Sulla tulee niin hyvä fiilis, kun mä mietin noitten jätkien fiiliksiä. Yleisö juoksee kentälle, toikin vielä, että miten noi fanit ja koko toi joukkue on yhdessä. Sauli Niinistö itkee tuolla, Jari Litmanen itkee tuolla. Ei mulla ole sanoja. Te olette kovia jätkiä. Nyt juhlitaan. Hyvä Suomi.